Mitä tapahtuu, jos sä et hoida sun nurmikkoa? Hoitamisella mä tarkoitan leikkaamista, haravointia, lannoittamista, kalkitsemista, ilmaamista, kitkemistä, sammalen poistamista ja vastaavia toimenpiteitä. Ootko ikinä miettinyt, että muuttuuko nämä meidän pihojen keskeiset alueet käyttökelvottomiksi, jos niille ei siis tee mitään? Mä tein tänä kesänä kokeilun, jossa mä annoin mun koko nurmikon villiintyä. Mä näytän, mitä eroa tällaisella tyylillä on perinteiseen verrattuna ja annan mun rehellisen ja vertailevan arvion. Tämän jälkeen mä pohdiskelen vähän vapaamuotoisemmin, että miten tää kokeilu muutti mun koko suhtautumisen nurmikon hoitoon. Perinteisesti hoidettu nurmikko on kaikille tuttu, joten aloitetaan siitä. Tällaisen nurmikon selkeä etu on tietenkin, että se näyttää siistiltä. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Tasainen vihreä ruohomatto on meidän silmälle niin tuttu osa pihaa, että kaikki muu näyttää siihen verrattuna väärältä ja rehottavalta. Toinen seikka on, että siinä liikkuminen on fyysisesti helpompaa. Jos tarkoitus on vaikka pelata jalkapalloa, niin kovin pitkässä ruohossa se ei oikein onnistu. Mä väittäisin, että yksi keskeinen seikka on myös sosiaalisen paineen kanssa eläminen. Jos naapureiden ja ohikulkijoiden arvostelu huolestuttaa sua, niin perinteinen nurmikko ei saa sun pihaa erottumaan muista ja pystyt sulautumaan hyvin muiden tasaisten nurmikenttien massaan. Mä vähän mietin, että mainitako tätä seuraavaa vai ei, koska mun kokemus on ollut aika päinvastainen kuin mitä monet sanoo, mutta yksi asia on myös asioiden havaitsemisen helpottuminen. Eli siis, että lelut, koirankakat ja käärmeet ei olisi samalla tavalla ongelma lyhyessä kuin pitkässä nurmikossa. Myönnetään, että tavallaan tämä on totta, mutta ainakaan mulla tämän painoarvo ei ollut kovin merkittävä. Toinen tällainen asia, mistä paljon puhutaan, mutta jonka mä itse olen kokenut kyllä hyvin eri tavalla, on kaikkien ikävien ötököiden välttäminen nurmikolla. Tarkoitan nyt punkkeja ja pistäviä ampiaisia ynnä muita. Mä ymmärrän, että punkkipaine on jossain aika kova ja sitä haluaa tehdä erinäisiä toimenpiteitä niiden välttämiseksi. Annetaan tästäkin nyt sitten maininta, mutta mä puhun tuossa pohdintaosiossa vielä vähän lisää mun ajatuksia tähän liittyen. Tuleeko sulla vielä mieleen jotain selkeitä etuja perinteisen nurmikohoidon puolesta? Mä en keksinyt muuta, mutta jos sulla tulee mieleen, niin laita ihmeessä tuonne kommentteihin. No sitten tällainen villiintynyt nurmikko. Miten se vertautuu tuohon edelliseen? Käydään tässäkin ekaksi läpi toi ulkonäköpuoli. Mä ymmärrän, että villiluukki ei ole kaikkia varten, mutta tässä on pakko huomioida, että meidän silmä on totutettu jo vuosikymmenten ajan lyhyeen tasaiseen nurmikkoon talon ympärillä ja puistoissa. Tää on isolta osin tottumus- ja makukysymys. Mun mielestä tällaisessa villissä nurmikossa on aivan eri lailla tunnelmaa kuin golfkentässä, joten mä listaan sen tähän nyt positiivisen asiana. Seuraavaksi se monen kannalta keskeisin asia. Tätä ei tosiaan tarvitse leikata, eikä siis tehdä mitään muutakaan, kuin vaan nauttia kesästä paksulla ruohomatolla. Miten pitkäksi tää sitten kasvaa? Villinurmikko kasvaa aluksi aika vauhdilla, sellaiseksi parikymmentä senttiä korkeaksi, mutta rajoittuu sitten siihen. Nyt viimeisen 1,5 kuukauden aikana ei mitään merkittävää kasvua enää tapahtunut. Pitkäksi kasvettuaan nurmikon heinät muodostavat siemeniä ja kylväytyvät nekin itsestään. Heinäkuussa oli kovat helteet ja sateettomat jaksot ja katoin kuinka lähialueella nurmikko korventui ruskeaksi korpuksi, kun samaan aikaan meidän pihalla nurmikko oli edelleen jopa hieman kostea pohjastaan, pahteesta huolimatta. Kosteus pysyi paremmin pienen ruohokerroksen peitossa. Tätä ei siis tarvitse kummallakaan paikalla kastella. Mun näkökulmasta 2 seuraavaa oli selvästi isoimmat edut. Mä tykkään, että nurmikko on tämmönen pehmeä. Vähän niin kuin sängyllä kävelisi. Perinteinen nurmikko on leikkaamisen jälkeen semmonen pistävä ja terävä. Ja siihen jos pistät maate, niin sen jälkeen selkä on täynnä sitä pientä ruohosilppua. Sitä samaa ruohosilppua tulee myös koirien ja lasten mukana sisään, jos ruohoa leikkaa. Tää on vaan tällainen pehmeä ja miellyttävä. Ei sotke eikä pistele. Toinen, mun mielestä, erityisen tärkeä asia on tämän villinnyttämisen vaikutus luonnon monimuotoisuudelle. Ensinnäkin kaikki pölyttäjät saa kukkivista voikukista, valkoapiloista ja leinikeistä ruokaa vihreän autiomaan keskellä, mutta myös täällä pohjakerroksessa alkaa tapahtua. Tämä kosteasuojainen aluskerros on ollut meillä täynnä pieniä sammakoita. Myös maanalainen kerros rikastuu biodiversiteetin osalta ja tämä hyödyttää koko pihaa. Monimuotoinen maaperä on vastustuskykyinen kaikenlaisia häiriötekijöitä kohtaan, eikä se vaadi lannoittamista tai muutakaan samalla tavalla kuin ihmistoiminnasta riippuvainen kemikaalikyllästetty ja roboteilla yliajettu autiomaa. No niin, tuosta videon alkuosan kuvauksista on nyt jo muutama viikko aikaa. Mä halusin tähän videon loppuun sisällyttää tämmöisen vapaamuotoisemman pohdinnan siitä, että mitä tämä kesä tällaisella villinurmikolla ja ylipäänsä villipihalla on ollut.
laajentaa vähän noita pointteja, mitä tuossa äsken tuli mainittua. Ihan muistivirkistämiseksi laitoin itselleni vähän lapulle ylös nämä keskeisimmät asiat, mihinkä mä ehkä vähän vinkkasin tuossa alkuvideosta. Lähdetään liikkeelle tuosta, mä puhun siitä asioiden ehkä havaitsemisen tai löytämisen vaikeudesta. Tavallaan aika hassukin asia. Meillä nyt on tosiaan nämä koirat, ja meillä on tässä mettän reunalla, niin, ja lastenleluja täällä on, niin tosiaan ne käärmeet, koiran kakat, lelut, tämmöistä löytyminen nurmikosta. Yllättäen ei ollut kyllä minkäänlainen ongelma. Käärmeet viihtyy, koska ne on vaihtolämpöisiä, niin lämpimässä. Tämmöisellä viileällä nurmikolla ne ei oikeastaan ole mielellään. Ne mielellään menee paistettelemaan päivää jollekin kallioille ja avarammille paikoille, mutta täällä ei ole yhtä ainutta näkynyt. Ja meillä tosiaan koirat tässä juoksee koko ajan. Ja niitä tuolla mettän puolella on kyllä näkynyt. Koiran kakat yllättävän hyvin täältä on nurmikon sijasta löytynyt. Ei ole tuottanut meille suuria ongelmia. Ehkä 1 tai 2 liukumiinaan astumista tänä kesänä on tullut, mutta se on ehkä ihan normaali määrä. Siihen nähdään, kuinka paljon sitä täällä pihalla välillä on. No sitten tästä ruohonleikkuusta, siitä ajankohdasta. Ja ensinnäkin tämä on ollut aika vapauttavaa, koska kun se ruoho on päässyt pitkäksi normaalisti, sitä on sitten vähän ehkä seuraa säätä ja odottaa, että tulee semmoinen sopiva aurinkoinen lämmin jakso, että se olisi helppo leikata se nurmikko. Ja ne on ollutkin alalla voimaannuttavaa tässä myhäillä täällä omalla villinurmikolla, jota ei tarvitse leikata, kun heti kun tulee muutama lämmin päivä, niin täällä semmoinen ruohonleikkureiden konsertti lähtee naapurustossa käyntiin ja itse saat vaan avata kokiksen tuossa terassilla ja nauttia kesäpäivästä. Eikä tarvitse stressata sitä, että nyt tuossa on nyt se ainut hetki, kun se nurmikon saisi leikattua jotenkin iltaan myöten, vaan niin, vapauttaa tällaisestakin pihatyöstä. No sitten tästä niin kuin ylipäänsä ehkä tämän nurmikon leikkausta. Mä aion tämän leikata nyt sitten, koska puhuttu tällä kanavalla paljon sukkessiosta. Sukkessiohan vie tämän nurmikon aikamoiseksi pöheikaksi, jos ei sille tee mitään. Tämä alkaa siis muuttua niityksi, sen jälkeen pusikoksi, metsäksi. Jos ei sulla ole mitään laiduntavia eläimiä, lampaita, jotain vastaavia, niin sitten se pitää tehdä ihmisen toimesta se tavallaan se kurissapito, että se sukkessio ei etenisi, koska kyllä tämä kuitenkin tarkoitus säilyttää avoimena. Ja nyt sitten se leikkuuajankohta. Tuolla esimerkiksi Briteissä on tämmöinen konsepti kuin no mow May, eli niin kuin ei ajeta toukokuun aikana nurmikkoa, jotta sitten kaikki pölyttäjät ja talvehtivat hyönteiset saisi sieltä tavallaan suojapaikan ja ravintoa. Siinä on hyvä ajatus, mutta se on vähän pielessä, koska jos alkukesästä ei leikkaa tätä nurmikkoa, kutsuu sinne kaikki hyönteiset ja muut vipeltäjät paikalle, ja sitten kesäkuussa leikkaa sen, tai ehkä Suomessa se olisi niin, että alkukesästä ehkä sinne johonkin juhannukseen asti ei leikkaisi ja sitten leikkaa. Niin sitten ne kaikki sinne kutsutut hyönteiset ja muut tuhotaan ja niiden elinympäristö hävitetään. Että enempikin siinä mä koen, että tekee jopa enemmän vahinkoa, kun kutsuu ne ensin paikalle ja sitten hävittää ne. Että mä jopa ajattelin, että mieluummin leikkaa sen koko kesän ajan tai sitten harventaa ihan merkittävästi sitä leikkuuväliä. Mä oon ajatellut, että nyt sitten tässä kun on syyskuu, on kukat kukkinut, pölyttäjät rupeaa ehkä tässä kohtaa hakeutumaan jo talvilevolle. Tämä nurmikko ei todennäköisesti ole vielä ihan täynnä talvehtivia hyönteisiä, joten mun mielestä se oikea leikkuaika on nyt, tässä syyskuun loppupuolella. Ainakin täällä leveyksellä, missä mä asun. Ja näin mä ajattelin, että tällaisessa niin kuin ekologisessa mielessä tästä olisi nyt niin kuin ollut se maksimihyöty koko kesän ajan, mutta koska mä haluan pitää tämän sukkession kurissa leikkaamalla tämän nurmikon, niin mun mielestä tämä on niin kuin se sweet spot. Näin mä oon ajatellut. No sitten noista punkeista ja ampiaisista. Ei ole yhtä ainutta punkkia ja yhtä ainutta ampiaisen pistoa ollut meillä täällä. Täällä on todellakin paljon kukkivia kasveja. Silti mä sanoisin, että tämä on sellainen asia, jota niin kuin liioitellaan aivan valtavasti. Suomalaiset on aivan
pilalle peloteltu punkeilla. Kyllä mä nyt myönnän, että en mäkään punkeista tykkää tietenkään ja ne hävitän heti ja tapan kaikki mitä löydän, mutta ja koirista niitä irrottelen, mitä sitten tulee tuolta niin kuin lenkeiltä. Mutta tästä meidän pihasta ei ole tullut yhtä ainutta punkkia koko kesänä. Meillä on tässä toki siis toi juoksuaitaus koirien vuoksi tässä pihan ympärillä, eli tänne ei pääse peurat. Peurat on niitä punkkitakseja, jotka niitä sitten levittää ympäriinsä, niin mä uskon, että tämä pitkälti suojaa meidän pihaa, mutta ehkä se mun viesti on se, että jos niin kuin punkkien pelossa niin kuin koko piha pitää olla sliipattu ja niin kuin, että siellä ei mitään pientäkään villiä paikkaa on, niin mun mielestä se menee niin kuin lapsipesuveden mukana siinä, että vaikka ne punkit on epämukavia, niin ei ne niin vaarallisia oikeasti ole, että jos sieltä nyt niin huono tuuri käy, että borrelia saa, niin siinä on ihan tavallinen antibiootti olemassa. Ei se ole sen pahempi juttu. Ja puutiesairakuumeeseen on rokote, jos on riskialueella. Että niin kun, ehkä se on ihan hyvä olla tietoinen näistä punkeista, mutta pari askelta ehkä taaksepäin voisi ottaa siinä, että niin kun kerta kaikkiaan mitään villiä ei pihalla pysty olemaan, koska entäs sitten punkit, niin se ei ole mun mielestä ainakaan kauhean relevantti argumentti pidemmän päälle, ainakaan tässä mittakaavassa. No sitten mä ajattelin sisällyttää tämmöisen osion tähän vielä, että tekisinkö uudestaan? Tämä on vähän vaikea kysymys, ihan jos rehellisesti pitää vastata, koska kyllä mä niin kuin tunnistan sen jonkinlaisen tarpeen semmoiselle siisteydelle. Mä oon tosiaan ollut monena vuonna aikaisemminkin sillä lailla, että mä oon jättänyt tiettyjä isoja alueita nurmikosta ajamatta, semmoisia saarekkeita tehnyt. Tämä oli ensimmäinen vuosi, kun mä jätin ihan kokonaan nurmikon leikkaamatta. Ja mä oon kyllä tosi kovaa tykännyt tästä. Meidän koko perhe on tykännyt tästä tosi kovaa. Ja niin kuin tuossa puhuttiin, niin tarkoitus ei ole niin kuin pusikoittaa tätä pihaa, eli niin kuin pakolliseksi se ajaminen jossain kohtaa tulee, mutta ehkä semmoinen pohjimmainen ajatus tai viesti tässä voisi olla semmoinen, että niin kuin sitä nurmikon dominanssia voisi niin kuin ylipäänsä vähentää, että tarviiko sitä nurmikkoa olla tosiaan niin kuin koko piha. Kaikenmoisia paljon mielenkiintoisempiakin vaihtoehtoja on tosi paljon, niin se jäljellä oleva nurmikko, se voisi olla osittain lyhyeksi leikattu, ainakin semmoisilta alueilta, joissa kuljetaan enemmän, tai jos nyt se siisteys on tavallaan se ongelma, niin niiltä näkyvämmiltä paikoilta, että joten toisia paikkoja sitten kukkimaan vähän rehevämmäksi. Ehkä semmoinen voisi olla aika hyvä kompromissi, ja niin mä tuun todennäköisesti tekemään itse, että mä osittain ensi kesänä varmaan leikkaan tämän nurmikon ja isolta osin jätän sitten taas pitkäksi, koska sitten taas niin kuin tämä mieletön biodiversiteetin lisääntyminen on ollut siis aivan mahtavaa. Täällä on, just niillä mun aikaisemmilla videoilla näytetään, siis sammakoita hyppii joka paikassa, perhosia ja kimalaisia lentää ja pieniä koppakuoria se mönkii tuolla maassa ja sitä kautta tietysti linnuille on ruokaa enemmän, siileille. Niin kuin tavallaan se koko pohja rakentuu täältä ja tosiaan se maaperä, pieneliöstö, jota nyt ei oikein pysty mitenkään kameraan näyttämään tai kuvaamaan, niin sekin monipuolistuu ja voi paremmin. Eli koko sen niin kuin ekosysteemin pohjakerros lujittuu. Että se on mulle kuitenkin niin tärkeä tekijä tässä pihassa, että mä uskon, että mä en halua siitä kokonaan luopua. Joo. Tämä villinurmikko, niin mä oon huomannut, että tähän on tullut yllättävän iso tunnesidos itsellä. No, heinäkuussa, kun oli kovat helteet, tää oli semmoinen jotenkin taianomainen auringossa kimalteleva keto. Ja me oltiin koko perhe tässä terassilla istuttiin ja poika juoksee täällä nakuna ympäriinsä kepin kanssa niin kuin joku pieni alkuasukas ja koirat koko ajan nuuhkii, etsii täältä kaikkia jännää. Toisaalta pystyy viilentymään hyvin siellä nurmikossa, kun se on vähän sieltä pohjasta semmoinen viileä kostee. Niin se, kuinka meidän koko perhe on saanut tavallaan tämän kesän nauttia tällä nurmikolla, niin sillä on ollut mulle tosi iso merkitys. Ja erityisen iso merkitys sillä on ollut mulle sen takia, että
Tämä on Aslakin viimeinen kesä meidän kanssa. Aslakilla on todettu syöpä ja Aslak on vielä ihan hyvävointinen, mutta tosiaan tämä on nyt viimeinen kesä, kun Aslak on vielä osa meidän perhettä. Me ollaan siis tiedetty tästä asiasta jo muutaman kuukauden ajan, oikeastaan alkuvuodesta. Aslakilla todettiin se ja leikattiin ja toivottiin, että se olisi hoitunut, mutta no, se nyt oli ehtinyt sitten levitä se syöpä. Aslak on onneksi tosiaan tosi hyvävointinen, eikä niin kuin tällä hetkellä sen elämää rasita se millään lailla. Ihmettelee tietysti, että minkä takia me ihmiset käyttäydytään niin oudosti ja minkä takia rapsutuksia ja herkkuja saa nyt niin paljon. Mutta jotenkin tämä kaikki kietoutui yhteen, että me saatiin tämmöinen taianomainen viimeinen kesä viettää yhdessä tällä villinurmikolla, joka oli täynnä hajuja ja sai kaivella kuoppia ja juosta ja loikoilla. Mä oon tosi kiitollinen tästä kesästä, tästä loppukesästä, tästä kokonaisuudesta. Jotenkin tää villinurmikko teki tästä kaikesta täydellisen ja yhdisti meidän perhettä. Joo. Tää on raskas paikka. Aslak on mun ensimmäinen koira. Ja vaikka sen tiedossa oli, että tää luopuminen joskus on edessä, niin silti tää ottaa koville. Tää nyt vähän harhautui tämä keskustelu. Tää on nyt akuutisti mielen päällä luonnollisesti tämä asia. Mutta niin, tämmöisiä asioita villinurmikosta. Ja tässä vaiheessa on varmaan enää yksi asia tehtävänä.